No niin, eli nyt olisi tarkoitus tehdä pienimuotoinen esittely tästä Navigonin 1.2 softasta. Käynnistetään softa ensin siitä. Tän näköinen on päävalikko. Voitaisiin ensin mennä tänne muut välilehdelle. Täältä löytyy suosikit ja valintoja. Ja näitä pystyy sitten muokkaamaan täältä siten, että tänne alapalkkiin pystyy siirtämään haluamansa. Esimerkiksi nyt toi suosikit vedetään tänne reitin päälle, niin se vaihtuu sinne. Ainut tässä on, että tätä yhteystietokohtaa ei pysty muuttamaan jostain syystä. Esimerkiksi se minulle on täysin turha. Mutta pieni miinus se. Sitten valintoja. Täältä löytyy ensinnäkin karttanäkymä, onko se 3D vai 2D. Yötila. Tässä 1.2 on nyt uutuutena se, että se vaihtaa automaattisesti yötilaan, jos niikseen haluaa. Sitten löytyy, että näyttääkö kadunimet vai ei. Reitti-info. Sitten tää on mielenkiintoinen, eli näytetyt kategoriat. Se täältä pystyy huoltoaseman nimen mukaan näyttämään, että jollei halua esimerkiksi sellit näkyviin, niin se näyttää kartalla pelkät sellit eikä mitään muuta. Ja kaikista kategorioista sama homma. Sitten etäisyysyksikkö. Saa vaihdettu kilometriä ja mailien väliä. Jos sattuu menemään mailimaahan, niin se muuttaa ne automaattisesti maileiksi. Sitten jätetään reittiprofiili vielä. Sitten on nopeusrajoitukset. Pystyy varoittamaan taajamissa ja määrittelemään nopeuden, koska se siitä varoittaa. Ja sille saa myöskin oman äänivaroituksen. Ja sen saa myöskin määrättyä niin että esimerkiksi Saksassa on paljon sellaisia teitä, joissa on sateella eri nopeusrajoitukset. Niin pystyy laittamaan, että se varoittaa aina niistä nopeuksista, oli se sitten ehdollinen tai ei. Sitten nopeustutka, eli käytännössä nämä on näitä valvontakameroita. Ja jossain maassahan tämä on laitonta, niin täältä pystyy myöskin sen toiminnon poistamaan. Sitten on äänenvoimakkuus, ja tässä 1.2 on nyt myöskin tämä iPod-ohjaus, ja sen pystyy määrittelemään, onko se käytössä vai ei. Sitten voitaisiin mennä tänne reittiprofiiliin. Täältä löytyy ensinnäkin nopeusprofiili, on henkilöauto, moottoripyörä, kuorma-auto, polkupyörä ja jalankulkija. Ja mitä mä nyt tuossa kuukauden Italian reissulla totesin, niin eipä sillä ole kovinkaan monessa paikkaa merkitystä, että onko henkilöauto vai kuorma-auto. Että ainoastaan Saksassa tuli kerran moottoritiellä sellainen tilanne, missä eri kaistoilla opastettiin kuorma-autot ja henkilöautot. Sitten reitin laatu. Esimerkiksi TomTomissa on käytännössä nopea ja lyhyt, niin tässä on myöskin optimaalinen. Ja voin sanoa, että se oikeasti toimii, että nopea reitti on monta kertaa huomattavasti pidempi ja lyhyt on liian pikkutietä, niin tämä optimaalinen oikeasti hakee ne parhaat reitit. Sitten onko moottoritiet sallittu, maksulliset tiet sallittu, onko lautat sallittu. Ja sitten täällä on toinen pieni mun mielestä hassu lause, eli kadut ainoastaan asukkaille. Mutta se käytännössä tarkoittaa just sitä, että jos on näitä teitä, joissa on esimerkiksi läpikulku kielletty, niin saako niitä käyttää. Siinä oli oikeastaan nämä asetukset. Sitten on reitinteko. Tämä on mun mielestä erittäin kätevä, tuli koko ajan reissussa käytetty. Eli uusi reitti. Määritetään reittipiste. Annetaan osoite, laitetaan sinne vaikka Turku. Ja otetaan siitä nyt Aamunkoiton katu, mikä ekana tuli, ja 1. Valmis. Sitten lisää reittiin ja määritetään uusi reittipiste. Ja laitetaanpa vaikka Tampere. Ja sieltäkin tää Aakkulan katu, mikä sitten ekana nyt tuli, ja 1. Ja tässä on sitten joka tilanteessa,
kun tulee tän näköinen ruutu, niin tää on mun mielestä äärimmäisen kätevä, että tästä pystyy zoomaamaan tätä karttaa oman mielessä mukaan. Sitten lisätään sekin reittiin. No nyt meillä on reitti valmiina. Tähän voi useammankin reittipisteen laittaa, jos haluaa. Laitetaan reitin laskenta. Siinä näkyy reitti ja tätä pystyy taas sit zoomailemaan ihan oman mielen mukaan tästä. Sitten täältä lisää valikosta pystyy katsomaan simulaationa tämän reitin. Pystyy tallentamaan omaksi suosikiksi tämän reitin. Täältä pystyy suoraan reittiprofiilin valitsemaan. Tämä mitä me äsken katsottiin. Sitten sieltä löytyy yksityiskohtia. Eli täältä näkee nyt sitten, että matkaa 173 kilometriä ja kesto on noin 2 tuntia. Ja jos tässä olisi useampi välikohde, niin se näyttää aina, että kuinka paljon matkaa jokaisen kohteen välillä. Ja sitten se näyttää täällä alhaalla tämän kokonaismatkan. Sitten mennään takaisin päävalikkoon. Ja täällä on sitten saa suoraan kotiin. Se kysyy ekalla kerralla kotiosoitteen. Sitten on hae erikoiskohteita. Pystyy hakemaan niitä mitä lähistöltä. Katsotaan löytääkö se nyt mitään. Laitetaan kaikki kategoriat. 300 metriä on Juvan kartanolla. Tarvasjoen terveysasemalla näin ja näin paljon. Jne. Sitten täältä pystyy toki itse hakemaan just sen, mitä sattuu läheltä löytymään. Sitten pystyy koko maassa etsimään ja tietyltä paikkakunnalta. Sitten täällä on 3 pikavalintaa, mitkä mulla on esimerkiksi huoltoasema, pysäköinti ja ostokset. Ja mä pystyn nyt laittamaan huoltoaseman tosta, niin se etsii kaikki huoltoasemat, mitä mulla on lähellä. Eli 2,3 kilsan päässä se on ja APC 8,3 kilsan päässä. Sitten pystyy nämä suosikit pystyy muuttamaan täältä valintoja välilehden kautta. Esimerkiksi ravintolan tilalla mä voisin, se olikin ravintola eikä ostokset, niin laitetaan sinne ostokset. Ja täältä mä pystyn taas määrittelemään, että mitä sen näissä mun suosikeissa hakee. Jos mä haluan vaikka pelkkiä Lidlejä hakea, niin se hakee pelkät Lidlit. Sitten osoitteen antaminen. Laitetaan taas vaikka Turku. Ja taas vaikka tuolta tommonen ja valmis. Taas tulee tähän tätä pystyy zoomailemaan tässäkin vaiheessa. Ja täältä pystyy taas reittiprofiilit, tallennussuosikkina jne. Sitten painetaan vaan käynnistä navigointi. Niin se lähtee opastamaan. Mutta keskeytetään nyt navigointi vielä hetkeksi. Ja näytetään yksi juttu. Eli jos on joku osoite tiedossa. Esimerkiksi mä otan nyt täältä Tarvasjoen hautausmaan. Ja tähän voi siis osoitetilassakin, kun se on tässä ruudussa, painetaan lisää. Täältä löytyy lähetä kohde. Tulee tän näköinen sähköpostikenttä. Tässä on todella paljon kielivirheitä, mutta tätä pystyy muokkaamaan itse mihin haluaa. Painetaan vastaanottoja ja mä laitan nyt itselleni. Painetaan lähetä. Eli tässä pystyy kaverille lähettämään sen osoitteen, johon haluat, että esimerkiksi tulee. Esimerkiksi mulla ja vaimolla samanlaiset puhelimet. Mä pystyn laittamaan vaimolle, että tuu hakemaan mut täältä perjantai-illalla. Ja nyt